Kyllä, tämä on monen vuoteen parasta Harria, tämä askelus, mitä mä oon nähnyt. Hän on kiinnittänyt tähän voimapuoleen tällä kaudella huomiota. Heikki Leppänen on tehnyt hänelle voimaohjelmia ja se kyllä näkyy nyt tässä Harrin juoksussa. Harrihan on juossut maratonin 2:11.58, se on hänen ennätyksensä, mutta tämän kesän aikana hän satsaa radalle. Kyllä, nimenomaan. Hänellä on tämmöinen pitemmän ajan tähtäin tuolla Budapestin EM-maratonilla 98 ja hän hakee vauhtia sinne ratakauden kautta. Ehkä mahdollisesti syksyllä juoksee jonkun maratonin. Radallakin Harrin menestys on ollut mitä mainioin. Hänen paras saavutuksensa on splitin EM-kisojen 8. tilaa 5000 metriltä. Ja ennätyksensä 5 tonnillakin niin kova kuin 13.28.22 juuri siitä splitin juoksusta. Kyllä, ja täytyy vielä ihalla tuota Harrin juoksua, että se on ollut vähän parina vuonna sitten maratonille vähän tyypillisesti lantio alhaalla ollut, mutta nyt Harri on saanut nostettu juoksu ylös ja kovin pojat tulee takaa siellä, mutta Petri Kuusinen taitaa hoitaa itselleen kakkostilan, näin viime vuoden nelostila kirkastuu nyt kakkostilaksi ja Juuso Rainio ottaa mitalin hänkin, hän on tässä kilpailussa tällä kertaa 3. Juuso Rainio on ollut pari kertaa 3 aiemminkin vuonna 1992 ja 1993, joten muutaman vuoden tauon jälkeen hän on jälleen SM-mitaleilla. 4. juoksee sieltä Ville Hautala, joka varmasti on hieman pettynyt tämän päivän suoritukseen. Kyllä uskon, että Ville taistelee jopa voitosta, mutta sen verran pojat pisti Harriin vauhtia, että Harri joutui viimeisen 2 kilometrin juokset taas 6 minuuttiin tasaan. Tämä oli todella hyvä aika tähän kisaan. Viime vuoden mestari Visa Ortenvuori on tämän päivän kilpailussa 5. Ja 6. tilasta käydään siellä ankaraa taistelua. Että Pasi Jeremejeff ottaa 6. tilan. Viime vuoden 2. Veli-Matti Ranta on 7. Ja 8. on tulossa sieltä Pekka Stenholm, Turun Urheiluliitto. 9. on Timo-Pekka Kalermo. Mies, joka keskittyy lähinnä maratonille. Oikeastaan ainut yllättäjä tässä kärkiyhdeksikössä on Stenholmin Pekka Turusta. Ja 10. kilpailija numero 12, Esko Niinimäki. Ja tuossa alkupuolella matkaa kerron, että Markku Hildénin olisin mukaan nähnyt, mutta totuus on, että Hildénia tässä juoksussa ei ole ollut mukana. Harri Hänninen, onneksi olkoon. Miltä tämä tämänvuotinen maasto vaikutti? Reitti ja maastohan oli hyvin nopeata juostavaa ja tuossa pystyi pitämään ihan hyvää vauhtia. Mutta kyllä se yllättävästi tuossa loppupuolella niin rupeaa käymään voimille, vaikka pyrkiikin semmoiseen rauhalliseen rentoon hyvään vauhtiin. Mutta kyllä tässä tänä vuonnakin sai juosta ihan hyvin. Edellinen mestaruus sinulla on vuodelta 1993. Nyt teit ratkaisun melko varhaisessa vaiheessa. Mitä tämä kertoo tämänhetkisestä kunnostasi? No, mä ajattelin ennakkoon, että mä 2 kierrosta katon, että minkälaisia menohaluja kavereilla on ja miltä tuo oma tilanne vaikuttaa. Ja sitten mä lisään vauhtia sen verran, kun mä pystyn rentoon juoksun säilyttämään. Ja se oli silloin niin kuin ennakkoon suunniteltu ja se näytti riittäneen pojille. Alkaneella kaudella keskityt radoille. Minkälaisia tavoitteita? Joo, tosiaan mä tuun tänä kesänä kilpailemaan pääasiassa ja päätavoitteena ratakilpailut. Ja mähän olen ratakisakauden avannut jo tältä vuodelta, että juossut 28.51 kympin tuossa huhtikuussa. Ja tavoitteena on kympillä ja vitosella palauttaa ne ajat sinne ennätysten tuntumaan ja allekin. Hyvä, kiitos. Kiitos. Harri, tuohon Radio Suomen, Tuokset Harri Hänninen, 36.05 oli hänen voittoaikansa ja 5 sekuntia siinä tuli eroa Petri Kuusiseen, joka on tänään 2. Juuso Rainio, Muurame yritys ottaa 3. tilan. Hautala, Ortenvuori, Jeremejeff, Ranta, Stenholm, siinä 8 parasta. 9. Timo-Pekka Kalermo, 10. Esko Niinimäki ja tässä listaa 16 asti. Ja sieltä näette, kuinka kokenut Tommi Ekblom pystyi vielä juoksemaan 38-vuotiaana 15.
Meneillään on alle 22-vuotiaiden miesten 6 kilometrin kilpailu. 4 kilometriä täyttyy juuri ja kaksikko on irti. Siinä vetää Jussi Virtanen numero 68 ja hänen perässään numero 30 Sami Ylihärsilä, joka viime vuonna Kalevan kisoissa otti 1500 metrillä kultaa. Kolmantena juoksee numero 63 tässä vaiheessa. Hän on Toni Paunonen, Paunosten juoksija sukua. Tässä numero 55, Tomi Suokanto, Rauman urheilijat, on neljäntenä. Numero 13, Teppo Syrjälä, Jokioste Jänne, kääntyy myöskin viimeiselle kierrokselle. Siinä numero 18, hän on Petteri Muukkonen, Keravan urheilijat. Suosikit näyttävät Seppo Immonen tässäkin pitävän pintansa. Kyllä, että Jussi Virtanen on Samuli Vasallan kanssa aina ollut kärkisijoilla näin nuorten sarjoissa ja Sami Ylihärsilä tunnetaan erittäin hyvänä juoksijana. Oli viime kesänä erittäin hyvässä kunnossa 1500 ja se on hyvä, että Samilla on nyt näin hyvä peruskunta, että hän lähti tähän nuorten kutoselle eikä tähän miesten 4 kilometrille. Niin, totushan on, että tämä 6 kilometriä on Sami Ylihärsilälle hieman ylimatka. Kyllä on, mutta hän on erittäin lahjakas, hyvä juoksija ja tämä osoittaa, että hän lähtee tälle matkalle, että tämä peruskuntapuoli on hoidettu hyvin. Eli kahden kauppa tuntuu olevan tämän matkan mestaruus, siis Jussi Virtasen ja Sami Ylihärsilän. Jussi Virtanen edustaa Turun Urheiluliittoa ja Sami Ylihärsilä puolestaan Lapuan Virkiätä. Ja edelleen kaksikko aivan yhdessä. Virtanen pitää vauhtia yllä harvahkolla askeleellaan ja tiukemmin tikittävä maileri Sami Ylihärsilä pyrkii pysymään vauhdissa mukana, mutta aivan aavistuksenomainen ero nyt on Virtasen hyväksi tässä syntynyt. Joko tässä alkaisi olla ratkaisun makua, ei silti. Ylihärsilä imee tuon eron hetkessä kiinni. Sami on kova taistelija ja ei varmaan tuolta helposti periksi. Että tässä mennään aika mukava vauhti, että mä sain 2 kerroksen väliajaksi 11.58, eli se tarkoittaa se, että 2.59 kilometrin vauhtia. Ja jos tässä kiriratkaisuun päädytään, niin voisi roponsa panna mailerin puolesta siinä vaiheessa. Kyllä siinä vaiheessa, jos Sami pysyy loppuun asti mukana. Jussi varmaan yrittää jättää Sami tuossa matkan varrella. Paunosten juoksijasuvun tuorein tulokas Toni Paunonen siellä edelleenkin kolmantena. Numero 55 Tomi Suokanto, Rauman urheilijat. Yhä neljäntenä sitten siellä numero 69 vetää seuraavaa ryhmää. Hän on Juha Helsteen Tuto-yleisurheilusta Turusta. Juoksi hyvin Varsinais-Suomen piirin mestaruuskilpailussa aikuisten sarjassa. Kyllä hän oli 4 kilometrillä kolmassa Mika Maskola ja Ville-Veikko Sainion jälkeen. Että hän on tänä vuonna edistynyt tässä juoksussa hyvin. Suunnistaa myöskin. Siinä oli myöskin numero 41 Simo Järvelä Marttilan Murto-seurasta. Marttilan Murtohan on erittäin tunnettu juoksuseura. Sieltä ovat Pasi Mattilaa myöten monet tutut nimet lähtöisin. Mutta tässä kuvassa nyt alkaa näkyä jo ratkaisumakua, eikö niin? Tämä on tämä ainut nousu, mitä tässä reitillä on. Ja Jussi on siinä nykäissyt selvästi. Tai sitten vaan tämä tappava tahti on Sami uuvuttanut. Viimeinen kierros. Viimeinen 2-kilometrinen tuntuu olevan Sami Ylihärsilälle liikaa Jussi Virtasen vauhdissa. Ja ratkaisu syntyy ennen loppukirjaa. Ja nyt kysymys kuuluukin, pystyykö Sami Ylihärsilä säilyttämään toisen tilansa. Niin nimenomaan hänen kannattaa nyt keskittyä pitämään Toni Paunonen takana. Toni on kestävä tyyppi, että voi tulla vielä uhkaamaan lopussa. Siellä kovasti kannustetaan juoksijoita ja tiedot kulkevat juoksijalta toiselle. Täällä on tätä ennen juostu muun muassa 19-vuotiaiden tyttöjen 4 kilometrin kilpailu ja siinä Suomen mestaruuden on voittanut Johanna Risku, Kankaanpään seudun Leisku. Toinen oli Irina Koistinen, Varkauden kenttäveikot ja kolmas Elisa Ahola, Järvenpään Palo. Lappeenrannan urheilumiehet voitti joukkuekilpailun tuossa alle 19-vuotiaiden tyttöjen sarjassa. Ja nyt Sami Ylihärsilä siellä saa luovuttaa toisen tilansa. Kyllä, Toni on kestävä tyyppi ja tämä oli odotettavakin sitten, kun Sami ei enää pysynyt vauhdissa mukana, niin että hän tippuu tuosta myöskin Tonin kyydistä. Jussi Virtanen on hetkessä tehnyt eroa seuraaviin
ja lähestyy maalia selkeässä johtoasemassa. Toni Paunonen tällä hetkellä toisena ja väsähtänyt Sami Ylihärsilä tällä hetkellä kolmantena. Ja siellä kyllä aika lähellä takana vilkkuu jo seuraavat juoksijat, joten saa nähdä, pystyykö Sami nyt taistelemaan itsensä kuitenkin mitalille tässä kilpailussa. Niin siellä on Sami ahdistelemassa Tomi Suokanto, joka oli viime vuonna 8. Ei mikään yllätysnimi hänkään. Tämä miehet 22 vuotta, samoin kuin miehet 19 vuotta, ovat Suomen juoksuurheilun tulevaisuuden kannalta erittäin hyviä ikäluokkia. Kyllä, tässäkin juoksussa on monta kaveria, jotka tavoittelee tuonne Turun EM-kisoihin, 22-vuotiaan EM-kisoihin paikkaa ja sinne oikeuttava tulosta. Ja samoin tämä 19-vuotisten sarja on erittäin lupaava, jopa vielä lupaavampi kuin tämä 22-vuotiaan. Ja muistettakoon vielä se seikka, että esimerkiksi Samuli Vasalahan vielä ikänsä puolesta pääsisi juoksemaan tähän sarjaan, mutta hän on valinnut miesten kilpailun, jonka näemme tuonnempana, miesten 4 kilometrin kiihkeän kilpailun, jolla hän puolustaa viimevuotista yllätysmestaruuttaan. Nyt hän on yksi suosikki sille matkalle lähdettäessä, mutta miesten 22-vuotiaiden Suomen mestaruuden 6 kilometrillä ottaa tällä kertaa Jussi Virtanen, Turun Urheiluliitto. Hän on pari kertaa aiemmin näissä juniorien maastokisoissa sijoittunut kakkoseksi. Nyt hän ottaa Suomen mestaruuden. Ja aika, viimeinen kierros meni tasan 6 minuuttia ja aika oli 17.58, että erittäin hyvää vauhtia. Sulkavan urheilijoiden Toni Paunonen on toinen, Sami Ylihärsilä tulee kuin tuleekin kolmanneksi. Juha Helsteen kiristää siellä sitten itsensä neljänneksi, 5. tulee Tomi Suokanto, 6. 41, Mika Venho, 7. Simo Järvelä oli tämä. Anteeksi, Simo Järvelä. Ja sitten numero 13, Teppo Syrjälä on seuraava, numero 18, Petteri Muukkonen hänen jälkeensä. Ja tämän kiritaistelun vie edukseen Kimmo Ahonen Heinolan iskusta. Jussi Virtanen, paljon onnea. Ensimmäinen maasto Suomen mestaruus. Kuinka paljon se on vaatinut työtä tällä kaudella? No kiitos vaan tuosta onnittelusta. Ja tällä kaudellakin on hirveästi täytyy ottaa huomioon, että siihen vaikuttaa tämänkin mestaruuteen. Kaikki ne 10 vuotta voi juossua. Ei se ole yhden vuoden työn tulosta tämä menestys. Minkälaisia tavoitteita sinulla on tässä lähitulevaisuudessa? No ensi kesän juostan Turussa, eli mun kotikaupungissa, niin 22-vuotiaat Euroopan mestaruuskisat. Siellä olisi tarkoitus olla 10 lähtöviivalla. Ja tässä ollaan sitten myöskin miesten sarjaan siirtymisen kynnyksellä. Mitä se sitten vaatii? No, kuten täällä nyt nähtiin, toi miesten 12 kilometriä oli aika hyvä tasainen kilpailu mun mielestä. Se vaatii tosi paljon, varsinkin kympille. Harri Sehänni ja Mattilan Pasi ja muut niin on tosi kovia kavereja. Et vielä on töitä, että saa ne kaverit kiinni, mutta lähellä ollaan jo. Kiitos, onnea jatkossa. Kiitos. Tämä oli ihan hyvä haastattelu. Jussi Virtanen, selkeä Suomen mestari. Toni Paunonen, sulkavan urheilija toinen. Sami Ylihärsilä, Lapon Virkiä kolmas. Sitten Juha Helsteen, Tomi Suokanto, Simo Järvelä, Teppo Syrjälä, Petteri Muukkonen. Ja siinä sitten lisää tuloksia ja suosikeista siellä 13 Anders Rokkas, niin ja 10. jo Toni Reponen ja 16 Jan-Erik Salo, hän on Jörjen Salon pikkuveli, entisen estemestarimme. Ja ollaan jo viimeisellä kierroksella. Ja tässä numero 65, Jussi Utriainen, yksi
juoksu-urheilumme suurimmista lupauksista. Pitää tällä hetkellä kärkipaikkaa ja hänen takanaan numero 38 Tuomo Lehtinen, Länsi-Uudenmaan urheilijoita edustava juoksija, seuraa tiukasti Utriaista. Tuomo Lehtinen hän on Kari Sinkkosen valmennettavia. Ei liene yllätys, että juuri tämä kaksikko johtaa tätä kilpailua. Ei ole yllätys, että tässä sarjassa meillä on monta erittäin hyvää juoksijaa ja yllättävän kovilla kuitenkin Tuomo pystyy Jussia pitämään. Et Jussillahan on tässä yksi taktiikka, vaan hieman hitaampana juoksijana pyrki karkuun ja pitää kovaa vauhtia. Ja tuo vauhdinpito näyttää tällä hetkellä tuottavan tulosta. Siinä joutuu Lehtinen hieman antamaan nyt periksi. Jussi Utriainen hän on ilmoittanut, että hänen tavoitteensa on aikanaan juosta maratonilla maailman kärkiaika. Tässä sitten seuraavat juoksijat, numerot 81 ja 82, Mikko Ristimäki, toisen polven juoksija, ja Jari Matin Lauri. Ristimäki edustaa Turun Veikko ja Matin Lauri Vihanin urheilijoita. Ja he taistelevat tiukasti myöskin mitaleista. Tässä käydään kanssa kova taistelu, että Matin Lauri on halli Suomen mestari 19-vuotisessa sarja 800 metrillä, että Mikon pitäisi myös pyrkiä matkalla tiputtamaan. Ja Jussi Utriainen tiivistää tiukasti siellä askeltaan ja painuu Tuomo Lehtiseltä karkuun. Hän oli muuten maastijuoksun maailmanmestaruuskilpailuissa kuudenneksi paras eurooppalainen. Ja sitä pitää varmasti pitää aika hyvänä saavutuksena. Kyllä se on hyvä saavutus ja hän on maailman kärkeä ottanut vuosi vuodelta kiinni. Ja tosiaankin se hän 17-vuotiaana tehnyt tavoitteekseen se maratonilla menestyä, niin uskon hänellä on erittäin hyvä askel maantien juoksuun. Miksei myöskin ratajuoksuun, mutta erittäin määrätietoinen kaveri, josta tullaan kuulemaan vielä juoksijana paljon. Ja Jussi Utriainen kaartaa kohti loppusuoraa. Ero on tullut muutaman 10 metriä nyt jo Tuomo Lehtiseen, joten Suomen mestaruus on varma. Seinäjoen urheilijoita edustava Jussi Utriainen onnistelee loppusuoralla kohti Suomen mestaruutta. Miehet alle 19 vuotta sarjassa 6 kilometriä takana. Ja loppujen lopuksi tämä nykäisy tuottaa helposti tuollaiset 40 metriä eroa Tuomo Lehtiseen. Näin Jussi Utriainen voittajana maalissa. Ja sieltä Tuomo Lehtinen, yksi suurlupauksistamme, ponnistelee toiseksi. Ja siellä suoran päässä ratkaistaan sitten seuraavia sijoja. Ja Ristimäki tällä hetkellä edellä. Joo, vielä en mene veikkaamaan kumpi voittaa, mutta Ristimäki meinasi juosta tuossa harhaankin vielä. Että kyllä mä kasijuoksijana Matin Lauri niin pitää erittäin kovilla. Todella jännä kaksinkamppailu. Ja Matin Lauri puristautuu, kun puristautuukin Ristimäen edelle ja ottaa kolmannen tilan tässä kilpailussa. Ristimäki lopen uupuneena neljänneksi. Jari Matin Lauri, Vihanin urheilijat, Mikko Ristimäki, Turun Veikot. Matin Laurihan oli myöskin MM-maastossa mukana ja menestyi hyvin. Siellä sitten joutui Talasjoki, Mikael Talasjoki joutui taistelemaan tästä seuraavasta sijasta kyllä todella kovin. Eikä pysty, vaan Mikael Talasjoki joutuu antautumaan Jyrki Niemelälle, Lapua Virkeän edustajalle. Niemelä viides, Talasjoki kuudes, seitsemänneksi juoksee Pekka Ronkainen, kahdeksanneksi Ville Helman ja yhdeksänneksi numero 29 Tommi Penttilä, kymmenenneksi numero 79 hän on Samuli Tiitinen, 11 on numero 50 Mika Tapio ja seuraavaksi numero 61 tässä kilpailussa ja hän on Tuukka Hyytiäinen Riihimäen Kiista Veikot. Tässä numero 10 maalissa Veikko Heinlahti, Helsingin Kisaveikot. Hän on muuten Talasjoen harjoituskavereita. Kyllä on. Näin tämä 19-vuotiaiden poikien kilpailu on ohitse. Täällä on aiemmin juostu myöskin 17-vuotiaiden poikien 4 kilometriä. Ja tuon matkan voitti Turo Inkiläinen, Kuhmoisten Kumu. Toinen oli Heikki Tegelberg, Naantalin Löyly. Kolmas Jussi Kumpula, Kemijärven